Jumala, me kiitämme illan hiljaisuudesta. Me kiitämme sinun olemassaolostasi ja meidän olemassaolostamme. Matteuksen evankeliumista. Tulkaa minun luokseni, kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat. Minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeeni harteillenne ja katsokaa minua. Minä olen sydämeltäni lempeä ja nöyrä. Näin teidän sielunne löytää levon. Minun ikeeni on hyvä kantaa ja minun kuormani on kevyt. Taivaallinen Isä, kiitos elämästä, kiitos uskosta. Täytä meidät kiitollisuudesta, joka karkoittaa mielemme pimeyden ja kääntää meidät sinun kirkkauttasi kohti. Ota vastaan meidän avuttomuutemme, hätämme ja pelkomme tänä päivänä tässä maailmassa. Armahda meitä. Kiitos, että parantavan sanasi voima yltää heikkojen toivoksi ja väkevyydeksi. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Tessalonikalaiskirjeestä. Itse rauhan Jumala pyhittäköön teidät kokonaan ja varjelkoon koko olemuksenne, teidän henkenne, sielunne ja ruumiinne, niin että olette nuhteettomat Herramme Jeesuksen Kristuksen tullessa. Hän, joka teitä kutsuu, on uskollinen ja pitää lupauksensa. Oi Herra Jumala, saata meitä halki elämän suojelevan Isän voimalla, meissä asuvan Jeesuksen rakkaudella ja ohjaavan Hengen valolla. Siunatkoon sinua kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.